Eli tässä Helsinki on juuri valmistunut ja kokoomus saamassa siis 6 paikkaa, menettämässä 2. Äänikärjessä Ben Zyskovic, Jan Vapaavuori, Sari Sarkomaa, Pertti Salolainen ja uusina niminä TV:stäkin tuttu Jaana Pelkonen ja toinen uusi sitten Laura Räty. Ja SDP:llä aika vakiintunut vankka kaarti, 1 paikka tappiota, mutta Erkki Tuomio ja Eero Heinäluoma, Rakel Hiltunen ja Päivi Lipponen. Ja perussuomalaisten kolmikko, Jussi Halla-aho, lähes 15 000 ääntä, rikoskomissario Tom Packalén ja takavuosien juoksijasuuruus Juha Väätäinen. Ja keskustalta Mari Kiviniemi uusii paikkansa. Ja Vasemmistoliitolta Paavo Arhinmäki, yli 17 000 ääntä ja ehkä hieman yllättäen uutena edustajana toimittaja Silvia Modig. Ja vihreiltä, jos oli Vasemmistoliitolla ikään kuin nuorta ja yllättävää ehdokasjoukkoa läpi, niin vihreillä taas sitten vastaavasti kokenutta joukkoa. Osmo Soininvaara tekee paluun eduskuntaan, puheenjohtaja Anni Sinnemäki, Pekka Haavisto ja Outi Alanko-Kahiluoto. Ja RKP:n Astrid Thors menee läpi, eli Jörn Donner ei päässyt eduskuntaan. Ja tässä sitten noita lähimpänä paikkaa tavoitelleita, eli Nasima Razmyar ja Fatbardhe Hetemäe olivat todella lähellä edustajapaikkaa. Ja aivan viimeiset laskettavat äänet tuovat muutosta koko maan paikkatilanteeseen. Eli nämä ovat nämä Uudenmaan ja Helsingin suuret äänestysalueet sellaisia. Eli kokoomus 43 paikkaa, SDP 42 paikkaa, perussuomalaiset 39, keskusta 35, vasemmistoliitto 15, vihreät 10, RKP 9, kristillisdemokraatit 6. Ja Uudenmaan läpimenevät edustajat ja aivan pieni teoreettinen mahdollisuus täällä nyt sitten on, eli joku äänestysalue vielä puuttuu, mutta kokoomus, Alexander Stubb, yli 40 000 ääntä ja Jyrki Katainen, joka vaihtoi vaalipiiriä, sitä tuo tähti tarkoittaa 24 000 ääntä lähes. Ja rikoskomissaario Kari Tolvanen menee uutena läpi. Outi Mäkelä, Leena Harkimo, Tapani Mäkinen, entisiä kansanedustajia. Ja kokoomukselta edelleen Raija Vahasalo, Eero Lehti ja uutena läpi Pia Kauma. Ja Marjo Matikainen Kallström viimeisenä läpi kokoomuksesta. Ja sosiaalidemokraateista Uudenmaan ääniharavana demareilla Lauri Ihalainen, SAK:n entinen puheenjohtaja. Ja varapuheenjohtaja Maria Guzenina Richardson, lähes 15 000 ääntä, ja Mikael Jungner, puoluesihteeri, uutena sisään yli 8000 äänellä. Maarit Feldranta, entinen puoluesihteeri, ja vantaalainen kunnallispoliitikko nuori Antti Lindman, uutena sisälle, ja Merja Kuusisto, uusi valtakirjansa. Ja Matti Saarinen Lohjalta, viimeisenä läpi SDP:stä. Ja perussuomalaiset Uudellamaalla. Timo Soini, yli 40 000 ääntä. Ja Jussi Niinistö, uusi edustaja. Pirkko Ruohonen Lerner, nykyisin eduskunnassa. Ja Pietari Jääskeläinen, nykyisinkin eduskunnassa. Ja uusina Johanna Jurva ja Mika Niikko. Ja Arja Juvonen myös. Hän on uusi. Ja vihreiltä vaalipiiriä vaihtanut Tuija Brax ykkösenä ja Jani Toivola uutena läpi ja Johanna Karimäki. Ja vihreillä tuli 1 paikka tappiota Uudellamaalla. RKP säilytti 3 paikkansa, Tuomas Blomqvist, Kristina Gestrin ja Mikaela Nylander. Ja keskustan Paula Lehtomäki, joka vaihtoi vaalipiiriä, ja Antti Kaikkonen säilytti paikkansa. Ja vasemmistoliitolta Kari Uotila ja uutena kasvona Jussi Saramo. Ja kristillisdemokraattien Jouko Jääskeläinen uusi tässä eduskunnassa, mutta on ollut aiemmin edustaja.
Ja tässä sitten tosiaan Risto Kuisma jäi esimerkiksi ulkopuolelle eduskunnan. Ja vihreisiin Anni Sinnemäen haastattelu. Täällä vihreiden vaalivalvojaisissa tunnelma on tuloksen mukainen, eli VAISU, puheenjohtaja Anni Sinnemäki, 10 paikkaa. Siinä on kolmanneksen pudotus edelliskerrasta. Mikä sen selittää? No, siihen on varmasti monia syitä näin selvään ja isoon vaalitappioon. Ja ensinnäkin siinä on varmasti tekijänä se, että ne asiat, mitä me tavoiteltiin ja meidän arvot, ne ei kokonaisuudessaan saanut näissä vaaleissa kovinkaan suurta kannatusta. Ja meille vastakkaiset arvot ja tavoitteet saivat tosi ison kannatuksen. Ja sitten on toisaalta se puoli, että millä tavalla me ollaan itse onnistuttu viemään niitä asioita eteenpäin, saamaan äänestäjien luottamus meidän arvojen ajamiseen, ja siihen ei olla nyt saatu niin isoa luottamusta. Jäitte myös selvästi vasemmiston jalkoihin. Oliko vasemmisto vakuuttavampi ydinvoimavastustaja kuin vihreät? Mä luulen, että he onnistui kyllä selvästi hyvin, vaikka hekään eivät voittaneet vaaleissa, niin kuitenkin artikuloimaan sellaista muutosta, mitä me hallituspuolueena emme onnistuneet. Nyt ruudussa näkyy lopullinen vaalitulos. Mitä se teissä herättää? Perussuomalaisilla huima nousu. Kuinka pelottavaa se on? Te olette etukäteen sanonut, että on jollakin tavalla huolestuttavaa ja pelottavaa, jos perussuomalaisten arvot nousevat Suomessa pintaan. Mä en itse usko heidän vaihtoehtoonsa Suomen kehittämisessä, mutta nyt ollaan sellaisessa tilanteessa, että heidän täytyy kantaa hallitusvastuuta ja katsoa, että miten he pystyvät viemään tätä maata eteenpäin. Ja sitten taas meidän tehtävä on nyt tehdä analyysi vaalituloksesta, omasta toiminnasta ja jatkaa tästä tilanteesta eteenpäin oppositiopolitiikkaa. Onko teidän oma asemanne puolueessa edelleen vahva? Mä luulen, että mun täytyy se asia omalta osaltani harkita, ja harkitsen sitä seuraavien viikkojen aikana. Ja sitten tietenkin siinä on muillakin ihmisillä puolueessa painava sanansa. 10 paikkaa puolueelle. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Onko 10 paikan puolueella vielä sananvaltaa eduskunnassa? Kaikilla puolueilla on oma sananvaltansa eduskunnassa, ja totta kai meillä on vahva velvoite niitä ihmisiä kohtaan, jotka on antaneet meille äänensä, meidän arvoille ja tavoitteille äänensä, niin tehdä täysillä töitä niiden asioiden eteen. Kiitoksia. Ja niin kuin tässä on monta kertaa toisteltu, niin nämä Uudenmaan ja Helsingin viimeiset äänestysalueet muuttavat koko maan tilannetta. Eli tässä on nyt 100-prosenttinen koko maan paikka. Jako, kokoomus siis 44 paikkaa, sosiaalidemokraatit 42 paikkaa, perussuomalaiset 39, keskusta 35, vasemmisto 14, vihreät 10, RKP 9, kristillisdemokraatit 6 ja sitten tuo yksi, tuo Ahvenanmaa. Ja sitten katsotaan vielä tuo seuraava grafiikka. Juuri ehdimme kertoa tuon Uudenmaan muutaman promillen verran vajaan tuloksen, ja niin se sitten ne viimeiset äänet muuttivat niin, että Sanna Lauslahti kokoomuksesta meni sisälle ja Jussi Saramo vasemmistoliitosta jäi ulos. Eli vertailulukujen ero sitten lopulta. Sanna Lauslahti sai vertailuluvun 13 077 ja Jussi Saramo jäi lievästi ulos. Ja ilmeisesti meillä on Antti Kaikkosen haastattelu. Meillä on tässä Antti Kaikkonen, joka on saanut jännittää hänkin koko illan tätä, mutta viime metreillä menitte konkarin Paavo Väyrysen ohi. Miltä se tuntuu? No näin siinä kävi. Oli todella melkoinen trilleri tämä vaali. Koko porukan puolesta harmittaa, mutta henkilökohtaisesti on totta kai todella iloinen ja tyytyväinen hyvään tulokseen ja todella kiitollinen kaikille äänestäjille Uudellamaalla. Tämä ei ollut helppo kierros ja totta kai jännitti aika lailla, että miten hyvä tässä käy, mutta näin meni. No, te olette tämän keskustalaisen vaalirahakohu aivan tuossa ytimessä ja aivan niitä keskeisiä henkilöitä, joita on epäilty. Nyt se on ilmeisesti yksi syy, minkä takia myös omat ovat pettäneet keskustan. Miltä teistä tuntuu nyt tulla eduskuntaan tällaisen rökäletappion jälkeen? No, virheistä pitää oppia ja mennä eteenpäin siitä sitten. Nyt tarvitaan uusi asento koko keskustella varmasti. Tässä on saatu
oikein kunnon pusu, niin kuin tuo Kauniston Timppa sanoi tuossa aikaisemmin. Ja nyt keräillään sitten vähän aikaa kamoja varmasti tuolta jäältä. Täytyy ottaa uusi asento ja entistä selkeämmin puhua niistä ihmisille tärkeistä arkielämän asioista ja ruveta rakentamaan parempaa maata sitä kautta. No, Mari Kiviniemi sanoi tässä puheessa, kun tuli tänne tämän vaalitappion jälkeen tänne puoluetoimistolle, että huomenna alkaa puolueen uudistustyö. No, sellainen slogan tai sellainen lause on kuultu usein, mutta mitä se teidän mielestänne käytännössä ihan oikeasti tarkoittaa? No, musta tuntuu, että keskusta on ollut vähän liikaa valtionhoitajapuolue tässä viime vuosina. Sitä on sinänsä tehty aivan hyvin, mutta nyt on tärkeää, että ne omat viestit tuodaan entistä tarkemmin esille. Mitä keskusta haluaa, minkälaista Suomea keskusta haluaa rakentaa. Ja meidän pitää myös jatkossa puhua entistä paremmin ihmisten kielellä. Ei politiikan ja hallinnon virkamieskielellä, vaan ihmisten kielellä suoraan ihmisille. Eli te olette itsekin vähän lumoutunut tästä 8 pääministerivuodesta ja kenttä on jäänyt vähän sinne ymmyrkäiseksi. No, minä en kyllä ole ollut, mutta että varmaan tämmöistä ilmiötä on ollut kaiken kaikkiaan havaittavissa kyllä, että tämä on terveellinen opetus varmasti koko porukalle. Kiitos, Antti Kojo. Kiitos. Ja täällä kokoomuksessa bileet sen kuin yltyvät puoluesihteeri ja vaalipäällikkö Taru Tujunen. Tuo kilpailu Uudenmaan viimeisestä paikasta oli ilmeisen tiukka. Teillä on siitä ihan tarkkaakin tietoa. No kyllä, että nyt näyttää siltä, että se on ihan tuonen äänen sisässä, että kuka se viimeisen paikan ottaa, onko se kokoomus vai vasemmistoliitto, mutta näyttää siltä, että kokoomus kerryttää ääniä nopeampaa tahtia kuin vasemmistoliitto, että me uskotaan kyllä, että se tulee kokoomukselle se Uudenmaan viimeinen paikka. Ruudussa tai itse asiassa lukee, että äänestä laskettu 100%. 44 paikkaa, siinä on kuitenkin 6 vähennystä. Pitäisikö sanoa, että vaalipäällikkö on hiukan epäonnistunut? No, jos on semmoinen tilanne, että pelikentälle tulee uusi puolue, jonka kannatus on yhtäkkiä 19% ja paikkoja tulee 39 kappaletta, niin kuin se oli se perussuomalaisten lopullinen luku, niin täytyy kyllä sanoa, että kokoomus piti tässä tilanteessa pintansa aivan erinomaisesti. Nyt on ehkä syytä lopettaa ennen kuin täällä bileet yltyvät ja kannat ovat oikeasti katossa. Kiitoksia, Taru Tujunen. Kiitoksia. Ja me jatkamme tästä sosiaalidemokraattien vaalivalvojaksi. Maybe someday, maybe be our lights to say, Johnny, be good tonight. Go, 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 go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Täällä SDP:ssä on bändi soittamassa, mutta vierelläni on Raakel Hiltunen. Hän on SDP:n kunta-asiantuntijoita ja nyt kun kokoomus on suurin puolue, SDP toiseksi suurin ja kokoomus varsinkin on ollut halukas vähentämään kuntien määrää, niin Raakel Hiltunen, millaista kuntapolitiikkaa tämä hallitus tulee nyt tekemään? No kyllä tämä merkitsee. Kyllä tämä vaalitulos merkitsee sitä, että nyt me ryhdymme kuntarakenteita, niitä isoja hallintoja purkamaan terveydenhoidossa ja kuntarakenteissa ja turvaamaan sen, että me saamme sosiaali- ja terveyspalvelut, vanhustenhoidon Suomessa järjestettyä. Säästöjä ei tarvitse löytää sieltä, missä ihminen kohtaa toisen, vaan niistä hallintorakenteista. Rupeako kuntaremontti nyt sillä tavalla etenemään, että kuntien määrää vähennetään? No, minun mielestäni kokoomuksella ja sosiaalidemokraateilla on aina ollut tässä paras hankkeessa jo 10 vuotta sellainen näkemys. Me tarvitsemme sellaisia elinvoimaisia kuntia, jotka pystyvät huolehtimaan vanhuksista ja lapsista ja koululaisista ilman, että niistä karsitaan vaan hallintorakenteista. Eli kuntaliitoksia luvassa seuraavalla vaalikaudella? No, jos ennusmerkit pitävät paikkansa, niin kyllä minun mielestäni vapaaehtoisia, mutta pikkusen avustettuja kuntarakennemuutoksia tulee. Kokoomus on puhunut 100-150 kunnasta. Mikä olisi SDP:lle sopiva määrä? No ei, SDP ei lähde siitä määrästä, vaan siitä, että minkä kokoinen on ja minkälainen se kunta, joka on niin elinvoimainen, että se omilla verotuloillaan pystyy ne ihmiset, jotka siellä kunnassa asuvat, niin heille tarjoamaan hyvät peruspalvelut. Uskotteko, että tuo kuntaremontti pääsee vauhtiin? Perussuomalaiset on todennäköisesti myös hallituksessa. No, minä uskon, että perussuomalaiset haluavat, ainakin näin olen ohjelmista ymmärtänyt, niin kansan parasta, ja tästähän se tulee. Kiitoksia, Raakel Hiltunen. Kiitos. Kiitos. Hyvä, kiitos. Tämä jäi siihen. Niin, kaikki äänet laskettu, kerrataan vielä.
Minkälainen on tuo Suomen uusi eduskunta? Vaalipiireittäin lähdetään liikkeelle Helsingistä.